Oppitunti 1. Uusien kaupunkien tutkiminen. Haluaisin kovasti vierailla kaupungissa, jossa emme ole aiemmin käyneet. Kuulostaa jännittävältä. Mitä kaupunkia harkitset? Olen kuullut paljon hyvää Barcelonasta. Arkkitehtuuri on upeaa. Barcelona olisi upea. Gaudin rakennukset ovat henkeä salpaavan kauniita. Juuri niin. Odotan innolla, että näen lauantai Sagrada Familian omin silmin. Se on ehdottomasti näkemisen arvoinen. Entä ruoka siellä? Kuulin, että tapakset ovat ihania. Voisimme kokeilla niin monia erilaisia ruokia. Kyllä. Ja olen innoissani maistaessani surroja suklaan kera. Kuulostaa hörkullisilta. Meidän täytyy lisätä se matkasuunnitelmaamme. Älkäämme myöskään unohtako rantoja. Rentoutuminen meren rannalla olisi täydellistä. Ehdottomasti. Hieman aurinkoa ja hiekkaa parantaisivat kokemusta. Kuinka kauan mielestäsi meidän pitäisi jäädä? Sanoisin, että ainakin viikko, jotta voin tutkia kaiken perusteellisesti. Kuulostaa järkevältä. Ehkä voisimme tehdä päiväretkiä lähikaupunkeihin. Loistava idea. Girona ja Tarragona ovat lähellä ja käymisen arvoisia. Haluaisin nähdä historiallisia nähtävyyksiä ja viehättäviä katuja. Lisäksi voimme uppoutua paikalliseen kulttuuriin. Kyllä. Kävelykierros voisi auttaa meitä löytämään piilotettuja helmiä. Ehdottomasti. Tunnen jo jännitystä. Minä myös. Matkojen suunnittelu on melkein yhtä hauskaa kuin niiden tekeminen. Pitäisikö meidän alkaa tutkia majoitusvaihtoehtoja? Kyllä. Etsitäänpä viehättäviä majoituspaikkoja. Toivottavasti löydämme jotain näköalallista. Kattoterassi olisi ihana auringonlaskun katseluun. Kohti jännittävää Barcelonan seikkailuamme. Oppitunti 2. Luonnon ihmeet. Olen todella vaikuttunut putousten kauneudesta ja mahtavuudesta. Olen täysin samaa mieltä. Ne ovat aivan henkeä salpaavan kauniita. Se, miten vesi ryöppyää alas, on lumoavaa. Tuntuu kuin kohtaus elokuvasta, eikö totta? Kyllä. Olen ihmetyksen vallassa. Luonnon voima on hämmästyttävä. Se asettaa asiat perspektiiviin. Niin todellakin. Tunnen itseni niin pieneksi tässä seistessäni. Mutta hyvällä tavalla. Se saa sinut arvostamaan ympäröivää maailmaa. Juuri niin. Oletko koskaan nähnyt mitään tällaista aiemmin? Ei, tämä on ensimmäinen kerta, kun näen näin upean vesiputouksen. Sama täällä. En odottanut sen olevan näin vaikuttavaa. Sumute lisää taianomaisen silauksen. Rakastan sitä, miltä se tuntuu ihollani. Kyllä. Se on virkistävää, varsinkin lämpimänä päivänä. Pitäisikö meidän ottaa kuvia muistoksi tästä hetkestä? Ehdottomasti. Taltioidaan kauneus niin kauan kuin se on mahdollista. Haluan ottaa kuvan, jossa on taustalla putoukset. Loistava idea. Voin auttaa sinua ottamaan sen kuvan. Kiitos.
Ja sitten sinun kannattaa hypätä mukaan ottamaan myös kuvia. Teen niin. Asetun parhaimpaan asentooni putousten edessä. En malta odottaa, että näen sen. Toivottavasti et kastu liikaa. Pieni roiskahdus on sen arvoista täydellisen kuvan saamiseksi. Nyt luodaan yhdessä muistoja tässä uskomattomassa paikassa. Kyllä. Olen niin iloinen, että tulimme tänne. Tämä on todella unohtumaton paikka. Nautitaan joka hetkestä ja tutkitaan lisää. Ehdottomasti. Löydättävää on niin paljon muutakin kaunista. Oppitunti 3. Teksasin talous. Oletko ajatellut teollisuuden ja matkailun tuottamia tuloja täällä Teksasissa? Kyllä. Teksasilla on niin monimuotoinen talous. Luvut ovat varsin vaikuttavia. Ehdottomasti. Valmistusteollisuus vaikuttaa merkittävästi, erityisesti teknologian ja energian aloilla. Ja turismikin tuo mukanaan huomattavan piristysruiskeen, eikö niin? Niin todellakin. Teksasin värikäs historia houkuttelee miljoonia kävijöitä joka vuosi. Kyllä. Alamosta Austinin kaltaisten kaupunkien vilkkaaseen kulttuuriin tutkittavaa on paljon. Tämä monipuolisuus tekee Teksasista ainutlaatuisen matkakohteen. Rakastan sitä, miten historia kietoutuu nykyajan nähtävyyksiin. Kyllä. Se antaa kävijöille yhteyden tunteen menneisyyteen. Oletko käynyt monissa historiallisissa kohteissa täällä? Olen. Jokainen niistä kertoo kiehtovan tarinan Teksasin matkasta. Minusta on mielenkiintoista, kuinka moninaiset vaikutteet Teksasin kulttuuriin ovat. Kyllä. Meksikon, Amerikan alkuperäiskansojen ja länsimaiset vaikutteet luovat rikkaan kuvakudoksen. Ja ruokakulttuuri on täydellinen esimerkki tästä yhdistelmästä. Juuri niin. Tex-Mex-ruoka on yksi suosikeistani. Minunkin. Maut ovat niin eloisia ja aitoja. Meidän pitäisi tutustua lisää paikallisiin ravintoloihin seuraavalla reissullamme. Ehdottomasti. Jokaisella paikalla on oma ainutlaatuinen näkemyksensä perinneruuista. Älkäämme unohtako festivaaleja. Ne juhlistavat Teksasin kulttuuria kauniisti. Totta. Tapahtumat, kuten San Antonio Fiesta, esittelevät Teksasin henkeä ja monimuotoisuutta. Kaikki tämä on elintärkeää valtion taloudelle ja tukee paikallisia yrityksiä. Niin todellakin on. On hämmästyttävää, miten kaikki on yhteydessä toisiinsa. Tässä on aika arvostaa Teksasin värikästä historiaa ja sen panoksia. Oppitunti 4. Nähtävyysseikkailun suunnittelu. Oletko päättänyt, minne menet huomenna nähtävyyksiin? Harkitsen taidemuseon vierailua. Olen kuullut, että näyttelyt ovat kiehtovia. Kuulostaa ihanalta. Taidemuseot tarjoavat usein niin rikkaita kokemuksia. Kyllä. Lisäksi nautin eri taidetyylien ja kausien tutkimisesta. Mihin aikaan mielestäsi meidän pitäisi mennä? Uskon, että se aukeaa kello 10. Sen pitäisi antaa meille runsaasti aikaa. Täydellistä. Pitäisikö meidän syödä aamiainen ensin? Ehdottomasti.
Hyvä aamiainen pitää meidät energisinä koko päivään. Tiedän lähellä olevan hienon kahvilan, jossa tarjoillaan herkullisia pannukakkuja. Pannukakut kuulostavat herkullisilta. Tehdään niistä aamiaispaikkamme. Aamiaisen jälkeen voimme kävellä museoon. Se ei ole liian kaukana. Se on ihanaa. Mukava kävely auttaa meitä sulattamaan ateriamme. Haluatko ottaa kameramme mukaamme valokuvia varten? Ehdottomasti. Haluan ikuistaa kauniin taiteen ja seikkailumme. En malta odottaa, että näen mitä kaikkea keksimmekään yhdessä. En minäkään. Taiteella on kyky herättää keskusteluja ja ideoita. Juuri niin. Voimme keskustella näkökulmistamme näkemäänsä. Toivottavasti heillä on interaktiivisia näyttelyitä, ne ovat aina hauskoja. Se olisi bonus. Se tekee vierailusta kiinnostavamman. Kyllä. Oppimisen pitäisi aina olla nautinnollista. Pitäisikö tarkistaa, onko museossa jotain erityisiä tapahtumia? Hyvä idea. Luento tai opastettu kierros voisi rikastuttaa vierailuamme. Etsin sen samalla, kun siemailemme juomia. Hienoa. Kohti taidetta ja inspiraatiota täynnä olevaa päivää. Kippis sille. Ottakaamme kaikki irti nähtävyysseikkailustamme. Oppitunti 5. Luova kestävyys. Se on fantastista. Katsokaa näitä kauniita kierrätysmuovista tehtyjä laukkuja. Olen samaa mieltä. Se on fiksu tapa vähentää jätettä ja edistää luovuutta. Ne ovat sekä tyylikkäitä että ympäristöystävällisiä. Juuri niin. Rakastan sitä, miten luovuus voi muuttaa jätteen hyödylliseksi. Oletko nähnyt noita vanhoista avaimista tehtyjä koruja? Kyllä. Ne ovat niin ainutlaatuisia ja nerokkaita. Saattaisin ostaa parin. Loistava valinta. Arvostan sitä, miten he muuttavat arkipäivän esineet taiteeksi. Se on inspiroivaa, eikö olekin? Me kaikki voimme edistää kestävää kehitystä. Ehdottomasti. Se kannustaa meitä ajattelemaan laatikon ulkopuolelta. Pitäisiköhän kokeilla askartelua kotona? Kuulostaa upealta idealta. Onko sinulla mielessäsi jotain erityisiä projekteja? Ehkä voisin tehdä lasinaluset vanhoista viinikorkeista. Se olisi täydellistä. Ne ovat toimivia ja lisäävät persoonallista silausta. Juuri niin. Lisäksi se olisi hauska tapa kierrättää. Pitäisikö meidän ilmoittautua työpajaan täällä? Kyllä. Haluaisin oppia lisää ympäristöystävällisistä askartelumenetelmistä. Se voisi olla loistava tapa viettää aikaa yhdessä ja olla tuotteliaita. Olen täysin samaa mieltä. Lisäksi voimme tuoda luomuksemme kotiin. Tässä on luovuuden tavoittelua planeetan auttamisen ohella. Kippis sille. Tehdään yhdessä positiivinen vaikutus. Jatketaanpa messujen tutkimista saadaksemme lisää inspiraatiota. Oppitunti 6. Uuden kodin luominen. Se on paljon työtä, mutta uskon sen olevan lopulta sen arvoista. Olen täysin samaa mieltä. Muuttaminen voi olla uuvuttavaa,
mutta myös erittäin palkitsevaa. Kyllä. Toivottavasti uusi paikkani tuntuu pian kodilta. Olen varma, että niin käy. Sinulla on loistava silmä sisustamiselle. Kiitos. Aion lisätä henkilökohtaisia yksityiskohtia tehdäkseni siitä viihtyisän. Se on avainasemassa. Henkilökohtaiset tavarat tekevät tilasta todella viihtyisän. Haluaisin myös luoda pienen puutarhan parvekkeelleni. Kuulostaa ihanalta. Kasvit tuovat eloa ja väriä mihin tahansa tilaan. Olen jo poiminut joitakin yrttejä ja kukkia. Täydellistä. Tuoreet yrtit ovat niin hyödyllisiä keittiössä. Juuri niin. Voin jo kuvitella kokkaavani itse käyttämäni basilikan ja timjamin kanssa. Onko sinulla jo huonekaluja paikoillaan? Sohva ja ruokapöytä, mutta kaipaan vielä muutamaa viimeistelyä. Entäpä mukava nojatuoli lukemista varten? Tuo on loistava idea. Tarvitsen ehdottomasti lukunurkkauksen. Ja seinille ripustettavat taideteokset olisivat ihania. Kyllä. Haluan valita vaatteita, jotka heijastavat persoonallisuuttani. Sinun kannattaa käydä paikallisissa gallerioissa tai käsityömessuilla tekemään ainutlaatuisia löytöjä. Loistava ehdotus. Paikallisten taiteilijoiden tukeminen on aina ilo. Suunnitteletko tupaan tuliaisjuhlia? Haluaisin kovasti. Tilan jakaminen ystävien kanssa on minulle tärkeää. Kerro minulle milloin. Autan mielelläni sen järjestämisessä. Kiitos. On hauskaa juhlistaa tätä uutta lukua yhdessä. Näin saat uuden kotisi tuntumaan kauniilta. Kippis sille. Odotan innolla kaikkia tulevia muistoja. Oppitunti 7. Muutoksen läpikäyminen. On selvää, että yhteiskunnasta ja markkinoista on tullut dynaamisempia ja kilpailukykyisempiä. Olen täysin samaa mieltä. Muutoksen vauhti on hämmästyttävä. Kyllä. Yritysten on jatkuvasti sopeuduttava pysyäkseen ajan tasalla. Se voi olla melkoisen stressaavaa, mutta se avaa myös monia mahdollisuuksia. Juuri niin. Luovuus ja innovaatiot ovat tärkeämpiä kuin koskaan. Oletko huomannut, kuinka nopeasti kuluttajien mieltymykset muuttuvat? Kyllä. Trendit muuttuvat silmän räpäyksessä. Yritysten on oltava ketteriä. On mielenkiintoista, miten sosiaalinen media vaikuttaa siihen, mitä ihmiset ostavat. Ehdottomasti. Markkinointi on kehittynyt rajusti viime vuosina. Kyse ei ole enää vain mainonnasta, vaan sitoutumisesta. Ja aitojen asiakassuhteiden luominen on elintärkeää. Uskon, että se lisää brändiuskollisuutta ja luottamusta. Pitäisikö yritysten mielestäsi investoida enemmän kestäviin toimintatapoihin? Kyllä. Nykypäivän kuluttajat suosivat usein ympäristövastuullisia yrityksiä. Se on totta. Kestävä kehitys voi olla vahva myyntivaltti. On vaikuttavaa, miten jotkut brändit onnistuvat integroimaan nuo arvot. Juuri niin. Se heijastaa heidän sitoutumistaan yhteisöön ja planeettaan. Pitäisikö meidän miettiä, miten nämä dynamiikat vaikuttavat omiin projekteihimme? Ehdottomasti. Meidän on pysyttävä ajan tasalla trendeistä voidaksemme asemoittua hyvin.
Keskittykäämme myös todellisen arvon tarjoamiseen yleisöllemme. Samaa mieltä. Kiinnostava sisältö herättää aina huomion. Tässä on menestystä kilpailuilla markkinoilla luovuuden avulla. Kippis sille. Hyväksytään muutokset ja innovoidaan yhdessä. Oppitunti 8. Ruokaostosseikkailut. Työnnän kärryä ympäri kauppaa kerätäkseni kaiken listallani olevan. Kuulostaa melkoiselta tehtävältä. Onko kärry raskas? Se on iso, mutta onnistun siinä. Kuitenkin siihen mennessä, kun olen valmis, minusta tuntuu kuin olisin tehnyt treenin loppuun. Ha! Ruokakaupassa käyminen voi todellakin olla eräänlainen liikuntamuoto. Ehdottomasti. Minun pitäisi lisätä se kuntoilurutiiniini. Voit yhtä hyvin tehdä niin. Kalorien polttaminen ostoksilla ollessa on tehokasta. Kyllä. Ja yritän toimia nopeasti välttääkseni viikonloppukiireen. Fiksua ajattelua. Kaupassa voi olla melkoisen paljon väkeä. Navigoin käytävillä kuin kilpa-autoilija. Nopeutta ja tarkkuutta. Tykkään tuosta kuvasta. Sinun pitäisi käyttää kilpakypärää ensi kerralla. Nyt siitä tulisi mielenkiintoisen näköisiä. Niin olisi. Mutta sinä voittaisit epävirallisen ruokaostosten mestaruuden. Arvostan tukeasi ruokakauppa-alan tavoitteissani. Milloin vain? Mitä asioita sinulla on tänään listallasi? Vain välttämättömimmät, tuoreet hedelmät, vihannekset ja jotain naposteltavaa. Välipalat ovat elintärkeitä. Millaisia harkitset? Olen 2 vaiheilla sipsien ja kuivattujen hedelmien välillä. Miksi ei molempia? Hyvä tasapaino toimii aina. Houkutteleva ehdotus. Saatanpa kyllä uppoutua. Hemmottele itseäsi. Ansaitset vähän hauskanpitoa ostoskärryissäsi. Totta. Monipuolinen ostokokemus on ratkaisevan tärkeä. Pitäisikö minun auttaa sinua raskaiden esineiden kanssa? Se olisi mahtavaa. Kiitos. Ei hätää. Valloitamme tämän ruokakauppaseikkailun yhdessä. Näin ostosreissuistamme tulee nautinnollisia ja tehokkaita. Oppitunti 9. Kulinaarisia seikkailuja. Ruoka tekee päivästä todella hyvän, eikö niin? Ehdottomasti. Olen iloinen, että teemme tämän yhdessä. Se tekee tästä entistäkin nautinnollisempaa. Kyllä. Hörkullisten aterioiden jakaminen parantaa kokemusta. Mitä meidän kannattaisi kokeilla ensin? Houkuttelevia vaihtoehtoja on niin paljon. Näin kojun, jossa tarjottiin gurmeetakoja. Ne näyttivät vastustamattomilta. Takot kuulostavat fantastisilta. Ne ovat aina yleisön suosikkeja. Mennään jonoon ja haetaan muutama erilainen. Loistava idea. Voimme jakaa ja maistella erilaisia vaihtoehtoja. Rakastan sitä, kuinka seikkailunhaluisia ruoan kanssa voi olla. Kyllä. Uusien makujen kokeileminen on osa ruokafestivaalien hauskuutta. Mietin, mitä muita herkullisia ruokia löydämmekään. Entä jos pitäisimme silmällä myös jälkiruokia? Kyllä.
Ruokafestivaali ei ole täydellinen ilman jotain makeaa. Ehkä tuoreita surroja tai se suklaalähde, jonka näin. Voi, kuulostaapa taivaalliselta. Voisin ehdottomasti syödä surroja. Jätetäänhän takojen jälkeen tilaa jälkiruualle. Aion ehdottomasti kokeilla. Se on sen arvoista. Ruokaa ja naurua täynnä oleva päivä on hyvin vietetty päivä. Juuri niin. Vaalin tällaisia hetkiä. Ja se on loistava tapa tutustua eri kulttuureihin ruoan kautta. Ehdottomasti. Ruoka tuo ihmiset yhteen parhaalla mahdollisella tavalla. Kohti päivää täynnä kulinaarisia herkkuja. Kippis sille ja hörkulliselle tulevalle seikkailullemme. Oppitunti 10. Vapauden käsite. Voitko kuvitella, jos voisimme luoda vapaan yhteiskunnan mihin tahansa päin maapalloa? Se olisi mullistavaa. Mahdollisuudet ovat rajattomat. Se on kuitenkin monimutkainen asia. Huomioitavia tekijöitä on niin paljon. Ehdottomasti. Kyse ei ole pelkästään vapauden saavuttamisesta, vaan sen säilyttämisestä. Samaa mieltä. Eikä se aikonut antaa minun, kaikista ihmisistä, puolustaa yhtä tiettyä järjestelmää. Miksi? Sinulla on päteviä näkökohtia eri järjestelmien vahvuuksista. Arvostan luottamustasi. Mutta minusta tuntuu, että olisin lukumääräisesti alakynnessä. Älä aliarvioi ajatuksiasi. Jokaisella äänellä on merkitystä näissä keskusteluissa. Totta. Oletan, että on tärkeää edistää avointa vuoropuhelua. Kyllä. Eri näkökulmien huomioiminen voi johtaa rikkaampiin ratkaisuihin. Olen samaa mieltä. Yhteiskunnat kehittyvät keskustelujen ja väittelyiden kautta. Myös toistemme kuunteleminen edistää ymmärrystä ja yhteistyötä. Ja se auttaa meitä löytämään yhteisen sävelen, vaikka olisimmekin eri mieltä. Ehdottomasti. Ehkä se on vapaan yhteiskunnan ydin avoimet mielet. Tykkään siitä. Yhteiskunta, joka kannustaa ideoiden tutkimiseen, voi kukoistaa. Juuri niin. Ja uusiin käsitteisiin sopeutuminen on ratkaisevan tärkeää edistymisen kannalta. Pitäisikö meidän miettiä tapoja edistää näitä ideoita yhteisössämme? Erinomainen ehdotus. Paikallisten keskustelujen järjestäminen voisi herättää kiinnostusta. Kyllä. Voimme kutsua puhujia ja kannustaa osallistumaan. Tässä on tarkoitus edistää vuoropuhelua vapaudesta ja yhteistyöstä. Kippis sille. Innostetaan muitakin osallistumaan näihin tärkeisiin aiheisiin. Oppitunti 11. Ilon löytäminen arjesta. Kyse on onnellisuuden löytämisestä arjen hetkistä, eikö niin? Ehdottomasti. Pienet hetket voivat tuoda meille niin paljon iloa. Löydän iloa yksinkertaisista asioista, kuten pilvien ohi lipumisen katselemisesta. Kyllä. Luonnolla on ainutlaatuinen kyky rauhoittaa mieltämme. Oletko huomannut, kuinka nauru voi piristää arkipäivää? Ehdottomasti. Naurun jakaminen muuttaa kaiken. Mikä on viimeisin asia, joka nauratti sinua? Voi eilen, näin koiran jahtaavan häntäänsä.
Se oli hulvatonta. Kuulostaa suloiselta. Eläimillä on niin leikkisä luonne. Ne muistuttavat meitä olemaan ottamatta elämää liian vakavasti. Juuri niin. Joskus tarvitsemme sitä kepeyttä. Löydän onnea myös ruoanlaitosta. Uusien reseptien kokeileminen on niin hauskaa. Ruoanlaitto voi olla luova väylä. Mitä olet kokeillut viime aikoina? Tein herkullisen pastaruuan tuoreista kasviksista. Nam. Kuulostaa herkulliselta. Voin kuvitella maut. Se oli hitti. Ystäville kokkaaminen lisää iloa. Kyllä. Ruoan jakaminen luo ihania muistoja. Mitä muita pieniä asioita on, jotka tekevät sinut onnelliseksi? Minulle se on hyvän kirjan lukemista sateisena päivänä. Se on autuaallista. Tarinaan uppoutuminen voi olla taianomaista. Niin todellakin on. Entä sinä? Rakastan kuunnella musiikkia samalla kun nautin kupillisen teetä. Täydellinen yhdistelmä. Musiikki voi kohottaa mielialaa välittömästi. Todellakin. Joskus jopa tanssin keittiössäni. Kuulostaa hauskalta tavalta juhlistaa elämää. Niin on. Jokainen pieni hetki ansaitsee tulla vaalituksi. Näin löydämme onnen arjestamme. Oppitunti 12. Demokratian merkitys. On mielenkiintoista miettiä, miten olemme tänne tulleet ja mitä varten meidät tänne lähetettiin. Kyllä, tarkoituksemme ymmärtäminen on olennaista, erityisesti demokratian puolustamisessa. Todellakin. Demokratian merkitystä ei voi yliarvioida. Se antaa kansalaisille mahdollisuuden ja antaa kaikille äänen. Juuri niin. Jokainen ääni edistää demokraattista prosessia. Mietin, miten voisimme tehokkaasti kannustaa useampia ihmisiä osallistumaan. Ehkä voisimme aloittaa järjestämällä keskustelutilaisuuksia naapurustossa. Kuulostaa hyvältä idealta. Tiedon jakaminen auttaa lisäämään tietoisuutta. Meidän tulisi myös korostaa äänestämisen vaikutusta yhteiskuntaamme. Kyllä. Monet ihmiset eivät ymmärrä, miten heidän äänensä muokkaavat paikallisia päätöksiä. Muistan, kun Toni korosti sitä puheessaan. Hänen näkemyksensä kansalaisvastuusta kosketti minua. Ehdottomasti. Demokratia perustuu kaikkien jäsenten aktiiviseen osallistumiseen. Siitä puheen ollen, meidän pitäisi motivoida myös nuorempia sukupolvia. Se on ratkaisevan tärkeää. Nuorten osallistaminen voi johtaa pysyvään muutokseen. Voisimme harkita työpajojen järjestämistä kouluihin. Hieno idea. Demokratiaa koskeva varhaiskasvatus voisi herättää kiinnostusta. Lisäksi sosiaalisen median käyttö voisi tehostaa pyrkimyksiämme tavoittaa nuorempaa yleisöä. Kyllä. Alustat, kuten Instagram ja TikTok, voisivat olla tehokkaita. Kuvittele hauska kampanja, joka kannustaa ihmisiä oppimaan oikeuksistaan. Tykkään tästä ideasta. Informatiivinen mutta kiinnostava sisältö voi herättää huomiota. Tässä on tarkoitus edistää demokratian arvoa yhteiskunnassamme.
Kippis sille. Inspiroidaan muita toimimaan ja tulemaan kuulluksi. Oppitunti 13. Konfliktien ratkaiseminen. Meille usein sanotaan, että pahinta, mitä voimme tehdä, on aiheuttaa konflikteja, jopa silloinkin, kun on kyse oikeudenmukaisesta toiminnasta. Kyllä, tuo on mielenkiintoinen näkökulma. Se saa minut miettimään, miten selviydymme vaikeista tilanteista. Juuri niin. Joskus oikeuden puolustaminen voi johtaa erimielisyyksiin. Totta. Mutta onko parempi pysyä hiljaa välttääkseen konfliktin? Siinäpä se dilemma onkin, eikö niin? Haluamme ajaa hyvää luomatta jännitteitä. Uskon, että on olemassa tapoja ilmaista näkemyksiään ilman vihamielisyyttä. Samaa mieltä. Keskusteluihin empaattisesti suhtautuminen voi tehdä suuren eron. Kyllä. Yhteisen sävelen löytäminen voi auttaa lievittämään jännitteitä. Oletko kokenut tilanteen, jossa sinun on täytynyt puhua? Kyllä. Jouduin kerran käsittelemään työpaikalla ongelmaa, jota muut eivät huomioineet. Miten käsittelit sitä? Lähestyin asiaa rauhallisesti, jaoin huoleni samalla kun kuuntelin heidän ajatuksiaan. Kuulostaapa todella diplomaattiselta. Se auttoi avaamaan rakentavaa keskustelua kitkan luomisen sijaan. Se on vaikuttavaa. Se osoittaa, että osaat ajaa muutosta kunnioittavasti. Kyllä. On tärkeää varmistaa, että kaikki tuntevat tulevansa kuulluiksi. Pitäisikö meidän kannustaa muita keskusteluun hiljaisuuden sijaan? Ehdottomasti. Se edistää terveellisempää ja avoimempaa ympäristöä. Loppujen lopuksi konflikti voi joskus johtaa tärkeisiin ratkaisuihin. Juuri niin. Muutos vaatii rohkeutta, vaikka se olisikin epämukavaa. Tässä on kyse oikeuden puolustamisesta, jopa erimielisyyksien keskellä. Oppitunti 14. Myrskyisiä muistoja. Vasta toissapäivänä aloin kuulla ääniä ulkoa. Oikeasti. Millaisia asioita? Kuulin tuulen voimistuvan ja oksien kahinan. Kuulostaa aavemaiselta. Oliko olo hermostunut? Hetken. Sitten taivaan halki leimahti suuri salama. Vau! Nuo välähdykset voivat olla sekä kauniita että pelottavia. Juuri niin. Se valaisi kaiken sekunnin murtoosan. Näitkö myrskyn aikana mitään epätavallista? Itse asiassa näin. Huomasin linnun, joka yritti löytää suojaa. Voi raukkaa. Luonto voi olla niin ankara myrskyjen aikana. Kyllä. Halusin auttaa, mutta ulos meneminen oli liian riskialtista. Se on ymmärrettävää. Turvallisuuden on oltava etusijalla. Totta. Muistin lapsuuteni ukkosempelon. Minulla oli samoja pelkoja. Piiloutuisin peittojen alle. Niin minäkin. Odotin sen ohimenemistä ja toivoin auringonpaistetta sen jälkeen. Onpa hassua, miten pelkäsimme myrskyjä silloin. Nyt arvostan niiden voimaa ja kauneutta. Kyllä. Luonnon raivossa on jotain majesteettista.
Ja sateen tuoksu sen jälkeen on yksinkertaisesti ihana. Voi, rakastan tuota tuoksua. Se tuntuu raikkaalta. Täällä nautitaan myrskyjen jännityksestä, menneisyydestä ja nykyisyydestä. Oppitunti 15. Keskustelujen käynnistäminen. Pitäisikö minun esittää omia kysymyksiäni työpajan aikana? Ehdottomasti. Se osoittaa kiinnostusta ja sitoutumista. Pelkään, että keskeytän jonkun tai käytän liikaa aikaa. Se on yleinen huolenaihe, mutta lahjoituksia kannustetaan. Totta. Kysymysten esittäminen voi parantaa keskustelua kaikkien kannalta. Kyllä. Se voi johtaa arvokkaisiin oivalluksiin ja syvempään ymmärrykseen. Minkä tyyppiset kysymykset ovat mielestäsi tehokkaimpia? Avoimet kysymykset tuottavat usein kiinnostavampia vastauksia. Se on järkevää. He kutsuvat muita jakamaan ajatuksiaan täysin. Juuri niin. Esimerkiksi sen sijaan, että kysyisit, piditkö tästä aiheesta? Voit kysyä, mikä tässä aiheessa oli mielestäsi mielenkiintoisinta? Täydellistä. Se mahdollistaa rikkaamman keskustelun. Pidän sen ehdottomasti mielessä tulevia keskusteluja varten. Ja muista kuunnella vastauksia aktiivisesti. Aivan. Hyvä kommunikaatio on kaksisuuntainen katu. Kuuntelemalla osoitat kunnioitusta toisten mielipiteitä kohtaan. Tuo on niin totta. Se kannustaa avoimeen keskusteluun. Ja se auttaa rakentamaan vahvempia yhteyksiä ihmisiin. Tunnen oloni paljon itsevarmemmaksi nyt osallistumisen suhteen. Olen iloinen kuullessani tuon. Meidän pitäisi tukea toisiamme kysymysten esittämisessä. Kyllä. Tehkäämme tavoitteeksi käydä enemmän keskusteluja yhdessä. Tässä vaalitaan uteliaisuutta ja keskustellaan merkityksellisesti. Kippis sille. Jatketaan oppimista ja kasvamista.